ammattitaito ja tämä pitkä kokemus videoiden tekemisestä ja videotuotannosta ja se nyt ehkä oli niin kuin semmoinen ykkösjuttu, mikä oli tietysti meille se tärkein. Kyllähän teillä nyt selvästi on, niin kuin, olette ennenkin tehnyt, kyllä se tuli niin kuin siitä jostain tarjouksesta tai tämmöisestä sitten niin kuin esille ja että me niin kuin toivottiin ja uskottiin, että teiltä tulee tähän semmoista lisäarvoa just tuosta teidän niin kuin ilmeestä ja karismasta, että sinne tulee jotain semmoista, mitä ei ehkä semmoinen NS-perusmainostoimisto ehkä voisi antaakaan. Mikä mun mielestä meidänkin yhteistyössä on hyvin toiminut, on tämä avoimuus ja tämmöinen tietynlainen rehellisyys ja se, että miten tärkeä se on sen toimivan yhteistyön kannalta, että ollaan niin kuin puolin ja toisin sitten avoimia näiden asioiden kanssa ja annetaan palautetta puolin ja toisin ja kyllähän se tietysti tämmöinen sujuvuus ja tietynlainen tehokkuus ja niin kuin asiakasymmärrys varmaan myös. Et kun meillä oli niin tärkeää saada se meidän näköinen ja meidän kuulonen viesti niin kuin läpi tämän kampanjan kautta, niin se, että tämä, kenen kanssa me nyt sitten tehdään tätä, että se toimija saa siitä kiinni, niin se oli tietysti hirveän tärkeä myös. Se ensimmäinen tapaaminen, kyllähän sä niin kuin aktiivisesti kuuntelit, mitä me halutaan, koska meillä oli myös muunlaisia kokemuksia, että teillä oli semmoinen rauhallinen ja hyvin semmoinen niin kuin ote siinä, että tämä me tehdään.